Suuret kiitokset kannustuksesta ja huomaavaisuudesta. Minusta tuntuu, että te nyt jännitätte. Kyllä tämä ihan hyvin menee. Itse asiassa tämä tilanne on hirveän tuttu. Hyvin monta puoluekokouspuhetta on saanut pitää. Täällä on valtaosa ihmisiä, jotka ovat tuttuja, mutta luojan kiitos myös jonkun verran uusia naamoja näkyy. Mutta moneen vuoteen ei ole politiikassa tullut enää oikeastaan uusia asioita eteen, mutta nyt on tullut. Me en ole koskaan aikaisemmin jättänyt jäähyväisiä kokoomuksen puheenjohtajan tehtävästä. Siinä mielessä tietysti ehkä tavanomaista haastavampi paikka pitää puhetta. Hyvät ystävät, kiitoksia. Kiitos yhteistyöstä, kiitos kannustuksesta, kiitos niistä viesteistä, joita olette lähettäneet tekstiviestillä, sähköpostilla tai kun on nähty ihan naamatusten. Olen sanonut tämän aikaisemminkin ja haluan sen vielä kerran sanoa, että niillä viesteillä, joita olette lähettäneet, silloin kun on hyviä hetkiä, silloin kun on huonoja hetkiä, niin ne ovat oikeasti olleet tärkeitä viestejä. Ne viestit ovat aina olleet johonkin asian kantaa ottavia, ja siellä meidän tai ihminen, joku teistä, on sanonut, että minä olen kokoomuksen jäsen, minä olen tämän ja tämän yhdistyksen jäsen, ja minä tiedän, että nyt on vaikeaa, ja minä näen telkkarista, että sinä olet väsynyt, mutta että me tarvitaan tuommoista puhetta, me tarvitaan sitä työtä, mitä te teette, että jaksa painaa, täältä tulee tukea. Ja se on lämmittänyt, ja se on osunut, ja se on tuntunut. Kokoomuslaisuus on ollut minulle elämäntapa. Kokoomuksen puheenjohtajuus ei ole ollut työ. Se ei ole ollut edes luottamustehtävä, vaan se on ollut elämäntapa. Kokoomus on ollut perheenomainen yhteisö, jota ehkä alleviivaa se, että Mervikin löytyi kokoomusnuorista. Ja näin ollen tämän tehtävän hoitaminen tai perheen päänä oleminen on ollut valtavan paljon enemmän kuin vain työn tekeminen tai luottamustehtävän hoitaminen. Kokoomuksen puheenjohtajuus on tuntunut siltä, että se on osa elämää. Se on erottamaton osa sitä elämää ja kokemusmaailmaa, jota olen viimeisen 10 vuoden kohdalta saanut elää. Mä olen saanut toteuttaa unelmiani, mä olen saanut rakentaa Suomea, mä olen saanut käyttää konkreettisesti niitä arvoja, joiden takia aikoinaan kokoomukseen liityin. Mä olen saanut vaikuttaa Euroopan kehitykseen sen takia, että olen saanut teiltä luottamuksen. Olen saanut hoitaa tätä tehtävää. Mulla ei ole jäänyt yhtään ainutta asiaa ennen tätä päivää harmittamaan. Yksi asia on jäänyt hampaankoloon. Mä haluan purkaa sen nyt pois. Eduskuntaryhmän puheenjohtaja Petteri Orpo tänä päivänä piti muuten hyvän puheen, mutta totesi, että viimeisen 10 vuoden aikana me olemme voittaneet 9 vaalit. Petteri, se on 10. Nyt kivi pyörähti sydämeltä ja voidaan taas jatkaa eteenpäin. Hyvät ystävät, 10 vuotta on pitkä aika. Se on puolet minun aikuiselämästäni. Se on noin neljäsosa koko elämästä. Ja ehkä tämä aikajakso, kun suhteuttaa, niin kertoo sen, että 10 vuoden aikaperiodi tämmöistä elämäntapaa on ollut minun ja perheeni elämässä äärettömän suuri ajanjakso. Puolet aikuiselämästä kokoomuksen puheenjohtajana kertoo, että puolet kokemuksista, arkipäivästä, vapaista,
on tullut tavalla tai toisella sen kautta, että olen saanut olla kansallisen kokoomuspuolueen puheenjohtaja. Minulla ei ole pätkääkään luopumisen tuskaa. Minulla on erittäin hyvä fiilis. Mä olen iloinen siitä, että olen saanut tehdä työtä Suomelle. Minulla on semmoinen tunne, että olen saanut antaa ihan kaiken. Enempää ei olisi irronnut kokoomuksen puheenjohtajana tai pääministerinä tai valtiovarainministerinä. Eli jokainen, joka on hiihtänyt Finlandia-hiihdon tai juossut maratonin tai saanut jonkun projektin loppuun ja tietää antaneensa kaiken, tietää miltä nyt tuntuu. Mutta totta kai se toinen päällimmäinen tunne on haikeus. Ja se haikeus tulee siitä, että kokoomuksen puheenjohtajuus on ollut osa elämää puolet aikuisiästä. Ja se haikeus tulee siitä, kun tunnen sen, että moni täällä kokee sen työn, mitä olemme tehneet, arvokkaaksi. Eli kun haikeus on mielessä, se on osoitus silloin siitä, että me koemme jonkun asian tärkeäksi. Niin minäkin olen kokenut tämän 10 vuotta. Hyvät ystävät, mä toivon, että ette puhuisi, että on yhden aikakauden päätös. Tiedättekö minkä takia? Sen takia, että mulle tulee siitä mieleen kommunismin romahtaminen. 10 vuotta on se aika, jonka mä olen kantanut tätä viestikapulaa. Mä olen juossut 19 osuutta kokoomuksen historiassa. Mä olen kantanut 19 puheenjohtajakauden ajan viestikapulaa. Ja nyt tulee viestikapulan vaihdon paikka. Tämä tilanne on kuvainnollisesti semmoinen, että mä tulen täältä kapulan kanssa. Edessä on toinen ihminen, joka tarjoaa käden, ottaa sen ja painaa eteenpäin. Ja se maali vaan ei tule koskaan. Väliaikoja otetaan vaaleissa, vaalien välillä. Mutta tähän kannattaa asennoitua siten, että jokainen meistä juoksee maratonin riippumatta kuinka pitkän matkan. Mä en aio jättää testamenttia sen takia, että minusta se olisi vähän kornia. Voin palata asiaan 40 vuoden päästä, jos joku silloin on vielä kiinnostunut. Ja toisaalta ei siitä olisi mitään hyötyä, koska maailma muuttuu koko ajan. Kokoomus on uudistajien puolue, kokoomus on uudistava puolue, ja kunkin johdon aika on aina katsoa, kuinka mennään eteenpäin. Joten testamentin seuraamisesta ei olisi mitään hyötyä. Sen sijaan ajattelin jakaa teidän kanssa joitakin ajatuksia yhteiskunnallisesta vaikuttamisesta sen perusteella, mitä itse olen kokenut. Luin valtio-opin pääsykokeisiin aikoinani ja siellä oppikirjassa joku viisi professori oli kirjoittanut sen, totesi, että puolueiden tehtävä on maksimoida kannattajiensa etu. Tai puolueiden tehtävä on jakaa hyvää tai etuja kannattajille. Mä muistan silloin jo, että tämä lause ärsytti minua suunnattomasti. Minusta se on kaikkea sitä vastaan, mihin itse uskon. Politiikan tehtävä ja puolueiden tehtävä on alleviivata ja kirkastaa ja etsiä itselleen mielestään kestävimmät arvot ja käyttää sitä yhteiskunnan rakentamiseen. Mä tiedän, että Suomessa on niitä puolueita, joiden olemassaolo-oikeutus tulee heidän omasta mielestään siitä, että kuinka hyvin he pystyvät maksimoimaan oman kannattajakuntansa edun. Mutta tämmöinen ajattelumaailma tarkoittaa sitä, että he eivät välitä osasta ihmisiä. Eli osa heidän ajastaan vähintäänkin menee siihen, että he ottavat niitä etuja toisilta pois, koska ne edut ovat väärillä ihmisillä, väärillä suomalaisilla. Tämä on kaikkea sitä vastaan, mitä itse ajattelen olevan kokoomuksen toimintamalli. Meidän tehtävä on
käyttää omia arvojamme yhteiskunnan kehittämiseen niin, että jokainen voi kokea tämän maan omakseen. Me emme ole minkään yksittäisen ihmisryhmän etujärjestö. Toinen huomio on se, että monet puolueet, meidän kilpailijat, rakentavat omaa olemassaolonsa oikeutusta viholliskuvan varaan. Eli että me olemme hyviä, mutta katsokaa, miten pahoja nuo toiset ovat. Ja jos te äänestätte noita pahoja, siis toisia suomalaisia, hieman toisella tavalla ajattelevat suomalaisia, jotka ovat siis pahoja, niin silloin paha valtaa alaa. Ja sen takia me olemme hyviä, koska me emme ole noita. Tämä on täysin sitä vastaan, mitä ajattelen kokoomuksen työn olevan. Meillä ei ole viholliskuvaa. Me emme hae omaa oikeutustamme tai kannatuspohjaamme maalaamalla piruja seinälle tai osoittamalla, että osa suomalaisista ovat pahoja, koska he uskovat erilaisiin arvoihin. Minusta kokoomuksen vahvuus viimeisten vuosien aikana on perustunut siihen, että me olemme perustaneet oman viestimme, omiin vahvuuksiimme, omiin arvoihimme ja sen viesti eteenpäin viemiseen. Eli arvot ja vastuuntunto on hyvä yhdistelmä poliittiselle liikkeelle. Ääniä ei voi ostaa, eikä niitä kannata edes yrittää ostaa. Hyvät ystävät, viimeisten vuosien aikana Suomi on käynyt läpi tai käy edelleen rakenteellista uudistumista. Monet meille tutut rakenteet, joko hyvinvointiyhteiskunnan puolella, kuten kuntarakenteet tai sote-rakenteet, tai sitten talouden rakenteet ovat olleet muutoksessa ja niitä pitää muuttaa. Opin eräältä Vaasan yliopiston tutkijalta semmoisen käsitteen kuin pirulliset ongelmat. Käyn sitä läpi sen takia, että sen pirullisten ongelmien määrittelyn avulla pystyy näkemään aika monen asian uudella tavalla. Tästä pirullisista ongelmista puhuessa tulee mieleen hyvä ystäväni Ilkka Kanerva, joka omalla tavallaan on määritellyt pirullisia ongelmia kutakuinkin toteamalla, että tässä yhteiskunnan kehityksessä olemme joutuneet sellaisen turbulenssiin, joka johtaa väistämättä tilanteeseen, missä piikkarit ajautuvat niin syvälle suohon, ettei siinä auta edes köliin nojaaminen. Mutta tämä Vaasan yliopiston professori kuvaili vähän tätä samaa toisella tavalla, minusta ehkä hieman ehkä paremmin jäsentyneemmin. Pirullinen ongelma on sen kaltainen, että sitä on toisinaan vaikea havaita, ja silloinkin kun se havaitaan, niin sitä voi olla vaikea hyväksyä. Toinen määritelmä pirulliselle ongelmalle on se, että sen ratkaisemiseksi ei ole olemassa täydellisiä ratkaisuja. Eli ei ole olemassa sellaista yhtä poliittista päätöstä tai kahta, jotka tekemällä ongelma poistuisi täysin. Kolmas on se, että vaikka sitä ratkaisisi, niin se tavalla tai toisella jatkaa olemassaoloaan jossakin hieman toisessa muodossa. Ja neljäs on sitten se, että jos niitä ei edes pyri ratkaisemaan, ne ottavat yli. Eli rupeavat hallitsemaan elämää ja silloin asiat menevät epätoivottuun suuntaan. Millaisia ajatuksia tämä määrittely herättää? Minulle tulee mieleen ainakin sote, tulee kuntauudistus, tulee eurokriisi, tulee itse asiassa talouden rakennemuutos. Mihinkään näihin edellä mainittuihin ei ole mahdollista löytää nopeaa yksiselitteistä ratkaisua. Osa näistä on jopa semmoisia, että niitä on hankala tunnustaa tai kannattaa. Mutta me kaikki tiedämme, jos näihin ei ratkaisuja etsitä, niin ne ottavat yli. Kun tämän tiedostaa, niin silloin poliittisen johtajuuden keskiöön nousee kyky tehdä epätäydellisiä ratkaisuja.
Se itse asiassa vaatii todella paljon rohkeutta. Yleensä aina halutaan ja vaaditaan täydellisiä ratkaisuja, mutta jos ongelmaan ei ole olemassa täydellistä ratkaisua, niin silloin pitää valita, jätetäänkö se ongelma hoitamatta vai tehdäänkö epätäydellinen ratkaisu. Kun katsotaan Suomen tulevaisuutta, meidän pitää aina mennä eteenpäin. Meidän pitää aina uskaltaa tehdä vaikka epätäydellisiä ratkaisuja, jotta päästään eteenpäin. Toisinaan eteenpäin mennään lyhyillä askelilla, toisinaan suuremmilla harppauksilla, mutta aina pitää mennä eteenpäin. Ne, jotka eivät tunnusta epätäydellisten ratkaisujen merkitystä, yleensä antavat semmoisen kuvan, että valtio ja poliitikko voi olla kaikki voipainen, mikä sekään ei ole totta. Hyvät ystävät, toinen näkökulma poliittiseen johtajuuteen on sopimisen taito. Kun päämääränä on mennä eteenpäin, se vaatii rohkeutta tehdä epätäydellisiä ratkaisuja ja se vaatii rohkeutta sopia. Sopiminen on ainoa tapa saada porukalla vietyä Suomea eteenpäin. Silloin kun tiedostaa lopullisen päämäärän, niin silloin on mahdollista arvottaa myös välineet oikealla tavalla. Kun tiedostaa päämäärän, osaa vaikeassakin neuvottelutilanteessa ja epätäydellisten ratkaisujen maailmassa ajaa oikeita asioita ja tarvittaessa luopua jostakin itselle tärkeästä asiasta, jotta suurempi päämäärä voi toteutua. Hyvät ystävät, olen jotenkin saanut semmoisen tuntemuksen, että poliittisen johtajuuden kannalta maltillisuus, innostus, intohimo ja vastuuntunto ovat oikeastaan 4 keskeistä parasta ilmenemismuotoa. Maltillisuus, innostus, intohimo ja vastuullisuus. Niillä saa yleensä asioita aikaan. Mikä on sitten yhteiskunnallisen päätöksenteon perimmäinen tehtävä? Mikä on politiikan tehtävä? Mä olen mieltänyt niin, että poliittisen päätöksenteon tehtävä on toivon ja luottamuksen rakentaminen. Toinen keskeinen päämäärä ja tehtävä on ihmisten kannustaminen käyttämään omia resurssejaan, eli ihmisten voimauttaminen. Kolmanneksi poliittisen päätöksenteon tehtävä on turvallisuuden tunteen lisääminen. Neljänneksi poliittisen päätöksenteon tehtävä on luottamusyhteiskunnan vahvistaminen. Eli sellaisen yhteiskunnan rakentaminen, missä ihmiset luottavat riittävästi toisiinsa, jotta lapset voivat kävellä kouluun. Sellaisen yhteiskunnan rakentaminen, missä naapurilta voi pyytää apua ja naapurille avun antaminen on normaalia, eikä häntä tarvitse kaikesta epäillä. Silloin kun ihmiset luottavat toisiinsa, silloin he myös antavat arvoa toisilleen. Ja viimeisenä poliittisen päätöksenteon tehtävä, erityisesti Suomessa, on hyvinvointiyhteiskunnan uudistaminen. Kun katsotaan isoa kuvaa, niin on periaatteessa 2 erilaista näkökulmaa suhtautua yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen ja omaan rooliin poliittisessa päätöksenteossa. Ensimmäinen on se, että omaa olemassaolon oikeutusta haetaan nimenomaan viholliskuvan kautta. Tähän liittyy lähtökohtainen vastakkainasettelu poliittisten ryhmien ja heidän kannattajiensa välillä. Eli sellaisen ilmapiirin luominen, että toiset suomalaiset olisivat meitä vastaan noin lähtökohtaisesti. Jos eivät ole, niin meidän pitää muuttua vielä enemmän sivulle, jotta ovat, koska vastakkainasettelu on meidän olemassaololle tärkeä. Tähän samaan ajatukseen liittyy myös se, että viisaudeksi koetaan nokkela ilkeily, pessimistisyys ja kyynisyys.
tämmöinen nippelinaljailu ja politiikan pelaaminen, taktikoiminen koetaan tärkeämmäksi kuin yhdistävien asioiden etsiminen ja vilpittömyys. Mä itse uskon toisenlaiseen tapaan suhtautua. Ensinnäkin poliittisella johtajalla täytyy olla rohkeutta olla positiivinen. Meillä täytyy olla rohkeutta, kykyä puolustaa omia arvojaan. Meillä ei pidä olla heikkoutta asettaa itsemme toisten yläpuolelle ja luoda vastakkainasettelua. Meillä täytyy olla rohkeutta uudistaa totuttuja asioita, koska rahan jakaminen entisen päälle ei vaadi rohkeutta, mutta rakenteiden uudistaminen vaatii. Me tarvitsemme rohkeutta olla jonkun puolesta. Kokoomusta on haastettu viime vuosien aikana hyvin monenlaisista toimintamalleista ja arvomaailmasta lähtien. Meitä on haastettu muun muassa sellaisten poliittisten liikkeiden toimesta, jotka eivät koskaan ole minkään puolesta, vaan aina kaikkia vastaan. Kokoomus on ollut toiminut näille poliittisille liikkeille vastavoimana. Me olemme halunneet uskoa asioihin. Me olemme halunneet sanoa, että me uskomme tähän niin paljon, että me haluamme tehdä positiivista työtä niiden saavuttamiseksi. Me olemme halunneet uudistaa Suomea. Me olemme halunneet pistää itsemme alttiiksi kaikille kritiikille, koska avoin, rohkea, positiivinen tapa puhua myös vaikeista asioista herättää luottamusta. Se herättää ihmisissä luottamusta sitä kohtaan, että nuo ihmiset, jotka ajavat tätä asiaa, josta olen ainakin jossakin määrin eri mieltä, tuntuvat uskovan siihen. He ovat avoimesti liikkeellä ja he ovat rehellisiä. Hyvät ystävät, mä haluan kiittää teitä siitä, että kokoomuksen puheenjohtajana minulla on ollut erittäin laaja mandaatti toimia. Joku voi sitä ajatella vähän toisellakin tavalla, mutta varsinkin kun tekee työtä pirullisten ongelmien kanssa, niin kokoomuksen puheenjohtajalla täytyy olla liikkumavaraa. Myös asemoida itsensä toisesta näkökulmasta, kun etsii ratkaisuja itse ongelmaan. Kiitos myös yhtenäisyydestä ja siitä luottamuksesta, jota olette antaneet. Mä olen miettinyt monesti kokoomuslaista viestiä, kokoomuslaista toimintamallia ja sitä, että mikä meidät erottaa jostakin toisenlaista ajatusmaailmoista. Mä haluan nostaa aivan ensimmäiseksi esiin sen, että kokoomus lähtee ongelmien ratkaisussa itse päämäärästä. Me osaamme tehdä eron perusarvojen ja välinearvojen suhteen. Kokoomus on itse asiassa aika fleksiibeli puolue sen suhteen, millaisia keinoja käytetään päämäärän saavuttamiseksi. Otetaan esimerkiksi talouskasvu. Meillä periaatteessa on yksi hailee, millä tavalla sitä talouskasvua saadaan aikaan, kunhan sitä saadaan. Meillä on kilpailijoita, jotka ajattelevat hieman toisella tavalla. Talouskasvua pitää saada aikaa, mutta ei väärillä keinoilla. Jos talouskasvu aikaansaaminen vaikkapa yrittäjyyden kannusteita, ahkeruuden kannustamista lisäämällä olisi saavutettavissa, niin joillekin nämä keinot ovat niin vastenmielisiä, että unohdetaan vaikka se talouskasvu, koska keinot ovat ääriä. Tai katsotaan ilmastonmuutoksen torjumista. Meille olennaisinta on päästöjen vähentäminen, joillekin meidän kilpailijoille olennaisempaa on se niiden instrumenttien valinta, millä ne päästöt vähenevät. Jos päästöt vähenevät heidän mielestään väärällä tavalla, unohdetaan päästöjen väheneminen. Eli tässä näkyy selkeästi ero arvopuolueen ja edunjakopuolueen välillä. Arvopuolueelle on arvoja ja päämääriä, ja keinot ovat alisteisia niiden saavuttamiseksi. Hyvät kokoomuslaiset, kokoomus on siis minulle ollut arvojaan käyttävä kansainvälinen uudistaja. Silloin kun 10 vuotta sitten tuli valituksi kokoomuksen puheenjohtajaksi,
Puheenvuorossa ensimmäistä kertaa käytin 4 keskeistä arvoa, jota on sitten jatkojalostettu. Eli kannustavuus, sivistys, suvaitsevaisuus ja välittäminen. Kannustavuuden arvo on kokoomuslaisen arvomaailman ydintä. Kannustavuus tarkoittaa luottamusta ja uskoa ihmiseen. Eli että yhteiskunta voi hyvin, kun ihmiset kokevat elämänsä täyttä elämää, kokevat elämänsä sellaisessa Suomessa ja maailmassa, jossa heidän erilaisuuttaan arvostetaan ja heitä kannustetaan toteuttamaan omia unelmiaan. Kannustavuuden arvo pitää sisällään ahkeruuden arvostamisen ja luovuuden. Viime aikoina suomalaisessa politiikassa ja yhteiskunnallisessa keskustelussa on kuljettu kohti valtiokeskeisyyttä. Eli tämän päivän oikea kysymys meille poliitikoille on, onko meillä rohkeutta luottaa ihmiseen? Haluammeko me antaa lisää vapauksia ihmisille rakentaa omaa elämäänsä? Vai koemmeko me, että kaikki yhteiskunnalliset muutokset, vaikkapa talouskasvun aikaansaaminen, pitää tulla poliitikkojen kautta? Talouskasvu on oikein vain siinä tapauksessa, että valtio tekee sen. Hyvät ystävät, me en edes usko siihen, että valtio voi tehdä talouskasvua. Se voi olla hyvä kumppani. Se voi kannustaa ihmisiä tekemään sitä. Se voi vahvistaa osaamisperustaa. Se voi vahvistaa kilpailukykyä. Mutta hyvät ystävät, tulevaisuuden rakentaa ihmiset. Sivistys. Sivistys on jälleen kerran ihmisuskoisen, humaanin arvomaailman keskeinen peruspilari. Sivistys luo tasa-arvoa. Sivistys luo yhdenvertaisuutta. Se on väline luovuuden syntymiselle. Ja se arvona korostaa yksilön vastuuta. Suvaitsevaisuus, jälleen kerran, on yksilökeskeisen humaanin arvomaailman peruspilari. Se tarkoittaa ihmisarvon jakamattomuuden tunnustamista. Se arvostaa ihmisyyttä. Se on yksilöllisyyden keskeinen rakennuspala. Jälleen kerran, suvaitsevaisuus on peruspilari vastuuntuntoisuudelle. Välittäminen. Arvona tarkoittaa sitä, että meillä on vastuu kanssa ihmisestä. Kokoomuslaisessa arvomaailmassa välittämistä ei voi ulkoistaa. Välittämisen jaloin muoto ei ole veronmaksu, vaan välittäminen on sitä, että ihminen tuntee, että minulla on vastuu kanssa ihmisestä ja tästä yhteiskunnasta. Ja sitä vastuuta jokainen meistä voi kantaa joka päivä monella hyvin eri tavalla. Kansainvälisyys on osa kokoomuslaisuutta. Kokoomuksen arvot eivät ole vain suomalaisia arvoja, vaan ne ovat globaaleja arvoja. Tässä maassa täytyy olla yksi merkittävä arvopuolue, joka uskaltaa laittaa myös itsensä likoon kansainvälisen kehityksen puolesta. Hyvät ystävät, kokoomus on edistyksen ja vastuunkannon kansainvälinen puolue. Mä olen, hyvät ystävät, tuntenut suurta ylpeyttä, kun olen saanut olla tällaisen kansanliikkojen johtaja. Kiitos siitä. Haluaisin mainita vielä erikseen muutamat kiitokset, joista ensimmäinen menee Tarulle. Meillä on ollut tosi hyvä tiimi.
Taru on vahva johtaja. Taru on luova johtaja. Taru on loistava rekrytoija. Taru on aivan loistava ihmistuntija. Hän on hiljaisten signaalien aistija, joka kykenee näkemään ihmisten elämää ja ajatusmaailmoja mutkien kautta, vähän niin kuin biljardia pelatessa vallin kautta. Taru osaa erottaa välinearvot perusarvoista. Taru puoluesihteerinä ei koskaan tuo puheenjohtaja valittavaksi tai eteen vai ongelmia, vaan ratkaisuvaihtoehtoja. Hyvät ystävät, minulla on ihan mahdoton ajatella, että puoluesihteeri voisi olla parempi kuin Taru. Toinen erityiskiitos menee tietysti Merville. Eli 10 vuotta. 10 vuotta on ollut pitkä aika myös meidän polulla. Tiedän, että on ollut paljon haastavia hetkiä, mutta me tiedän myös sen, että Mervin mielessä uhraukset tai vaikeudet ei ole se päällimmäinen asia, joka kuvaa tätä 10 vuotta, vaan ehkä se, että me olemme saaneet elää mielenkiintoista, erittäin haastavaa elämää, jossa kokoomuksen puheenjohtajuus tai tämä kokoomusyhteisö on ollut täysin keskeinen osa. Kiitos, Mervi. Sitten kolmantena haluaisin nostaa esiin kokoomuksen järjestöväen. Juuri tuossa alkuun totesin, ne viestit, joita olette lähettäneet, niin ne oikeasti ovat vaikuttaneet. Ne ovat tuntuneet hyvältä. Kun huomenna kokoomukselle valitaan uusi puheenjohtaja, niin mä toivon, että kannustatte häntä yhtä paljon kuin olette kannustaneet minua. Mervi on monesti sanonut, kun on ollut vähän hankalampia ajanjaksoja ja on saattanut joku asia ottaa päähänkin, niin on sanonut, että mene kentälle. Joku olisi voinut kuvitella, että olisi sanonut, että älä mene sinne, vaan ole kotona. Mutta me olen ymmärtänyt tämän huomion semmoisena, että hän on huomannut sen, että se kontakti, se keskusteluyhteys, se tsemppi energisoi. Se, miksi tämä hetki on monelle meistä jossakin määrin haikea, tulee siitä, että minun tuntemukseni mukaan ainakin, että me olemme välittäneet. Me olemme välittäneet kanssakäymisestä. Me olemme välittäneet siitä, mitä me teemme. Ja me olemme välittäneet toisistamme. Hyvät ystävät, suuret kiitokset tästä yhteistyöstä. Teidän kanssa on ollut kiva katsella sitä, kun se sininen tolppa nousee.